Skyrim. Noin. Aita jatkaa. Tästä vähän viikonloppu. Ah, nice. Vittu, se näytti käyvä isolla. Huusistakin. Noin se nystis. Indeed. Niin, päivän illan suunnitelma on, että kävästään vähän se nopeasti. God, heti se alkaa. Wait, I know you. Pari ylimääräistä potionia käydään tekemässä kuluttamassa kaikki mahdolliset alkemitavarat, mitä meillä on. Katsotaan sitten, jos siitä tulisi jotakin hiilaustavaroita, niin niitähän me tietysti otetaan mukaan. Ja sen jälkeen fast traveli Rifteniin. Ja Dawnguardia aloitetta, kyllä. Ja sitten sitä mennään pelkästään DLCn alusta loppuun asti ilman mitään sen muuta kummempaa. Tietysti kaikki mitä matkan varrella tapahtuu, niin totta toki. Mutta pääpointtina pelkästään sen eteneminen. Mä en ole ihan varmaan, kun mulla täällä kaikki, millä mä voin tehdä potskuja vai ei, mutta ei se on just se, kunhan tekee. Etenkin... Restore. Ei ole tarpeeksi. Why don't you make a poison that causes a farmer's ears to fall off? That would be amazing. And amusing. Yes. And disgusting. Yhtäkkiä vaan korvat. Nice. Lähtee irti. Regenerate health. Mihinkähän se oli? Mihinkähän ihmeeseen se nyt olikaan? Ei hirveästi muista, mitä kaikkea mulla täällä on. Onhan mulla vaikka ja mitä. Nenut, vaikka testataan nuihin. Sitten vaikka tuonne. Täällä mä oikeastaan tämmönen region. Todennäköisesti ylimääräiset sitten suosiolla vaan myy pois. Että tämä nyt on vaan tämmönen... vähän se saa levutettua samalla. Ei mitään sen suurempaa. Saa ylimääräiset tavarat pois, kun näitä kuitenkin on kerännyt, niin why not levutettaa näillä, jos pystyy, niin hahmoa vielä pikkusen lisää. Vaikka tämä välttämättä ei kuitenkaan onnistu, mutta senhän näkee, miten paljon on tuuri matkassa. Koska sattumanvaraisesti mä näitä nakkelen. Sieltä tommonen ja tuosta tämmönen, suurin piirtein tälläin. Kaikkia tietysti, mitä en ole vielä testannut yhteen, niin niitä laitan. That's it. Come up with a new recipe. Rock! Tää. Made no fucking sense. Melkein 36 kuitenkin jo tulossa. Vampire Dustia. Grants Invisibility 90 Seconds, Restore 24 Points, magiikka, hetkinen. Invisibility Vampire Dust, niin tietenkin. Okei, no ihan kiva. Ihan kiva. Tulepa ainakin käytetty. Koska huomasin, että eihän mä paljon koskaan ole ottanut ja craftailua nyt taas pitkään aikaa harrastanut näillä potioneilla. Ja kuitenkin factioneiden ja koko pelin ajan keräsin niitä aina silloin tällöin. No, Okei. Okay. No, really? That's it? I don't come up with a new recipe. Sieltä sai vähän makiikkaa sen, että no joo. Kyllähän noita vielä jäikin. Ilmaa tai ne ylimääräiset niin myydä. Pois, mitä todennäköisemmin. Tuusti korvi. Ja marjoja. Niin, mikä meillä on inventoritilanne? 271425. Kyllä, joo, kävästään vähän myymässä ylimääräistä pois nopeaa vielä. Vaikka Riftenissä suoraan. Sinne ollaan kuitenkin menossa seuraavana. Päästään aloittamaan Dawnguard DLC. Oh, hell yes! Ja sen vuoksi, koska Fort Dawnguard on tuolla,
Niin siksi mä ajattelin, että Riftenistä on se sitten kaikkein helpoin aloittaa. Lähdetään sinne sitten apostolin kyytillä, niin kuin sanotaan, kävelypelille. Jolokottelle. Alright then. Täällähän on tosi nyt yö, niin eihän täällä ole yhtään mitään eikä kettä kauppiaita. You're a stranger here too. Joo, kyllä. Something strange in the neighborhood. Niin, täällä on tosiaan näitä imperiaaleja. Niin justi. Niin aivan, niin aivan. Damn imperials. No onko tuo ihmekkeen, kun sä annot niille sillä niinku avokämmenellä tämän paikan? Ei haittaa. No matter. Is it true what they say? There was a dragon held captive in Whiterun and you released it? By the gods, man. Why? Why would you do such a fucking idiotic thing? Bran Shae, sinä olet päässyt linnasta. Can I interest you in some fine goods from Morrowind? You have an odd name for a dark elf. I may be dark elf by birth, but I was raised Argonian. Ah niin jo, tätä en muista. I'm still trying to discover. I ended up orphaned, then taken in by a kindly Argonian family in Black Marsh. I hope one day to find out what happened. Ah, siellä lähti leffa pyöriin. Okei. Okay. Enpä muistanutkaan tätä kyseistä tyyppiä, että milloin se on vapautunut ja tullut takaisin tänne. Mutta hyvä, että tuli käymään nyt täällä. Any clues about your past? Just one. I know when I was found by my Argonian father, I was wrapped in a blanket bearing the symbol of House Talvani. Huh. It was one of the great houses in Morrow. Indeed. Long ago. Whether that means I was one of them or not. I'm uncertain. Joo. You come across anything? En muista miten tää päättyy. Provide me with the answers I'm looking for, I'd be grateful. I'll keep an eye open. Thank you. Clue about Branches past. Muistaakseni sekin oli siellä. Fine, would be of great help. No, mä vaan harkita, teinkö mä tuota jossain vaiheessa. Mutta muistaakseni se löytyi sieltä tota niin DLC-paikasta se. Solstheimista. Greetings, honored. What do you have for sale? Just what you see here. Vain nämä. Ei ole kyllä paljon. Ostapa tuommoinen ja tuommoinenkin vielä. Tuo. Value 1275. Holy shit. Ei huono. Ei ala kunkaan. Okei, se ei enempää multa halua ostaa. Muutama kolikko lisää kuitenkin. Ostaisitko sä tota niin? No. Really. Ostatko sä potion? Että ostat, hyvä. Katsotaanpa ylimääräisiä pois. Sinällään vaikka nuo. Joo. Magical regeneration 100% for 24 seconds, health increase 90 points for 60 seconds. En tule käyttämään, minä tiedän sen. En ole näitä käyttänyt tähänkään asti, niin en tule käyttämään nyt. Sama myydä silloin siis pois. Ihan kylmän rauhallisesti. Ylimääräiset poison. Potion of resist shock. Nah. Frost. No en mä nyt sano, että tuotakaan tarvii, ei niin kovia frostrakeneita enää tullut ja seuraava varmaan sitten tappaa, ennen kuin päästään tuonne Dawnguardin aloittaa. Who knows? Niin. Fortify heavy armor. 9 pointsia, no ei kiitos. Destruction. Nää. Cure disease 8. Holy shit. Muutakin jäi vielä 2 taskua. Kiva, kiva. Come back when you're ready to spend more gold. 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 Capital. Gold calls to us. Oi. Ancient tongue. Anno. Wagmo. The one and only. So far. Yes. Sitten. Ei mitään, mutta kun tsemppi. DLC:tä kohti. Pienessä roolipelihengessä voi laittaa jonkun gearin tai kaksi
ehkä käyttöön, jos kokee tarpeelliseksi, niin sitten laittaa 3-2 jetille downward gladiut päälle, mutta en ainakaan 5. Downward questline sieltä käynti. Let's go. Oh hell yes, mikä auringonpaiste vielä saatiin tähän. I'm going on to adventure. Vähän tuntuu välillä tökkivä, mutta ei pahasti. Mennään kävellään, niin se ei ehkä ole niin paha. Kyllä, tämä passaa. Tämmöinen tunnelmallinen kävely. Why are you always running everywhere? Muistaakseni jossakin vaiheessa välillä ei niin kuin saattaa randomilla tuon kysyä. Mikä on ihan huvittava. Tai niin, miksi muuten? Why in the world? Joo, tunnelmat siksi. Let's go. Tämä on tosi hieno DLC sen suhteen, minkälaisiin maisemiin pääsee, minkälaisia tapahtumia pääsee hoitamaan, minkälaisia hahmoja kohtaa matkaa aikana. Siis siellä on hyvin monipuolisesti paljon semmoista siistiä. Vähintäänkin siistiä ja monipuolista. Hyvin paljon tykkään siitä mystisyydestä ja pienestä jopa synkkyydestä, mitä kyseisellä DLC:llä on tarjot. Very epic. Oh, fuck all of that. Close enough. How about fuck you and your brethren? Go get them, boys. Get them, boys. Ei ne jaksa nois välittää, että se mitään ättää koskaan. King and the queen. Onko täällä jotain pikku luuttia ehkä? All you need is loot. Loot. Loot is all you need. Olisiko vanha kun? Ei. Ei sentään. Ei nyt sillä lailla aloiteta päivää kuitenkaan. Hei! Nuh! Fuck. Meni lähellä. Niin kaukana. Nice. God damn nice. Well done. Thank you kindly. Se sekopää Conan O. Brian klooni Cicero, niin se oli niin koominen, kun se sitä hyräili. En mä nyt rupea kerään. Niinkin paljon kuin haluaa sitten varmaan. I won't do it. Täällä jylissä maisemissa se tosiaan on se Dawnguard. Melko hauska, että sinne kuljetaan tuommoisen latausruutu luolan kautta. Vuoren sisäpuolelle. Ah, en mitään. Hieno kuitenkin. Let's go. Let's so go. Oi, täällä on niin legendaarisia skenaarioita nähnyt. Vaikka kuinka monesti semmoinen, oliko semmoinen hirvi vai peura vai mikä, joka on täällä härnännyt yhtä toista hienoa sankaria. En tiedä, onko se täällä ennä. Oh lord. Hienoa sankaria Dawnguardiin liittyen todellakin. Oh, hei, onko se sinä? Ei se tuolla. Vähän sata akmariaa. Se tuolla. Se oli maekarta maite, se tuolla. Mä oon joku nobody ihan selvästi, en tiedä kuka. Ai se tuolla. Se oli maekarta, sen verran mä en muista, semmoinen legenda. Legend. Ai se tuolla, kuka oli ennen? Wannabe. Maekarta maite. Eli toisin sanoen ihan pirun hyvä let's play myöskin. Absolutely. Ford Dawnguard. Tähänkin olisi voinut lisää laittaa modeja semmoisia, että tämä olisi monipuolisempi ollut, mutta ajattelin, että mennään vanilla-tarinalla, että ei mitään ylimääräistä, että mennään sillä, miten se on tarkoitettu pelattavaksi. Siis on tämä hienon näköinen arkkitehtuuriltaan, aivan vitsin jylhä ja upea. Epic, so epic.
Oh, hello. Mikäs se sinulla? No sehän on vanha kunnon crossbowi. Nice. Onko täällä nuolia, mitä mä voin kerätä? Oli täällä yksi. Oli tuolla tuolin. Onhan täällä nuolia, mitä mä voin ottaa. Poltteja pari taskuun. Eli korvajuusta. Valmiiksi, koska tuota voisi ehkä välillä käyttää. En ole varma. Se on vähän kiikunkaaku. Don't go there. Aamuvartio. Join the Dawn Guard. I'll tell you, the only thing more surprising than hearing from Isran after all these years was hearing that he wanted my help. I immediately realized things must be pretty bad. Looks like I was right. Indeed. Siellä meni. Wanna be my girl. You worked with Isran before? I have. There was a time years ago when we were both members of the Vigilance. Both equally dissatisfied. Their hearts are in the right place, of course. Tää on tosi siistin näköinen tää Dawn Guardien armori. Simppeli ja ritaarillinen jopa. Muistan kyllä, kun tää DLC tuli, niin tätä niinku kahto tätä armoria ihailen, että voi vitsi, tää näyttää hienolta kaikki ne remmeinen päivinä. So cool. Ja ehkä yksi niistä kypäristä, joka on myöskin tosi, tosi upea. Cook hat kajit. Has joined you in battle. The vampires are much more dangerous than we believed. Joo. And now you want to come running to see. Saat kolme kahjettia. Kolme tiikeriveljestä. Ne eivät pelkää mitään. Siksi ne ovat niin pelkäämättömiä. Kasich, welcome you. And now that you've stirred up the vampires against you, you come begging for my protection. Karset is dead. The hall of the vigilance, everyone. There's a hail. Chill the fuck out. You were right, we were wrong. Isn't that enough for you? Yes, well. I never wanted any of this to happen. I tried to warn all of you. I am sorry, you know. So who are you? What do you want? I'm here to join the Dawn Guard, me and my Kasi brothers. Got a fire in your belly to kill vampires. And in my tail. Good for you. But look around. There's really not much to join yet. Oh? We just started rebuilding here. What can I do to help? I need someone out in the field taking a fight to the damn vampires. While we're getting the fort back in shape. Tolan was telling me about some cave the Vigilants were poking around in. Seemed to think it was related to these recent vampire attacks. Huh, okay. Told him, tell him about Dim Hollows. This is only in here, no nimi. Yes, that's it. Dim Hollow Crypt. Brother Agavald was sure it held some long-lost vampire artifact of some kind. We didn't listen to him any more than we did Isran. He was at the hall when it was attacked. That's good enough. Go see what the vampires were looking for in this dim hollow crypt. Awakening. Sehän me tehdään. Oh my goodness. Yeah, I do. You should take a crossbow. Good for taking out those fiends before they get close. Feel free to poke around the fort and take what you need. There isn't much yet, but you're welcome to anything you can use. All right. Kyllä tää kasistilta näyttää Ebony Warhammer, mikä täällä ekana on ulko-ovesta, kun tulee sisälle. Niin on toi aika badass. Ei oo paljon, ei. Paitsi että Ebony, tota niin, Warhammer whatsoever badassery. You think our deaths proved our weakness? Stendhal granted you do not have to face the same test. Niin tää on pakko kuunnella, koska tää on niin koominen. I'm going to Dim Hollow Crypt. So what? Perhaps I can be of some small assistance to you. No vaihda edes tuo vasara, tuolla on parempi. Stop skulking in the shadows. Boy! Me boy! My name is Agmir, sir. Agmir. Do I look like a sir? I'm not a soldier, and you're not joining the army. Yes, sir. Isran. Didn't I tell you to step forward? Farm boy, huh? What's your weapon? My weapon?
I mostly just use my paw's axe when wolves are attacking the goats or something. My paw's axe. Stendhal, preserve us. Paw's axe. I think we can make a dog. Tuossa niin koominen enchant on sen niminen kirves. Ja sitten se olisi ihan vitu OP. Paws axe. Kukas nauraa nyt? Who's laughing now? Yes, I use it my paws axe. Cause it's finished. Tukaa eest. Tapaa ne laatikot. Tuitaanko mä ei? Eikö mä? You need to concentrate, boy. Try it again. Boy. Do it, boy. Shoot, boy. Read it, boy. Again, boy. Täällä olisi tosiaan light armori, kypärä. En mä sitä eikä noita poltteja halua. Vähän sen voidaan tutkia, että oliko täällä... mitä täällä oliko? Kearia. Rahaa olisi kyllä. Why not? No en mä antaa olla. Täällä sitä tarvitaan enemmän. Keariakin muistaakseni johonkin kyllä ilmesty, mutta... Mutta enpä muista, että mihin. Ja että oliko edes vielä. Se taisi olla joku... Joku makuuhuone vissinkin. Oliko se nyt tässä vasemmalla? Oi. Joo, täällä on aika tyhjät hyllyt kyllä vielä. Näihin sitten tulee keariaa ja... Paljon kaikkea mahdollista muuta sitten ajan saatossa. Mä vähän veikkaan, että se sama jatkuu täälläkin. Kyllä joo. Sitten tänne tuli jossain vaiheessa joku tyyppi, joka teki geareita. Ja mitähän kaikkia. Doggy doggy. Hello dog. Yes, this is dog. Speaking, yes, hello. Mutta niin, eipä täällä nyt ole sillä hirveästi vielä mitään tutkittavaa, niin lähdetään vaan etenemään. Saman tien questlines. Oh, anteeksi. Otetaan nyt talteen. Otettiin näköjään ämpärikin talteen. I have the best idea ever. Uish, saakeli. Tappu melkein. Need to concentrate, boy. Ootapa, Agmar, sä täältä arvoisesi kypärä. Can I do this? Yeah, I know. Come on. Slow and steady. Ei! Joo, kyllä Maekar oli edelleen paljon parempi sankari. Se sentään teki jotakin muutakin kuin hakkas puita. Paas, äks. Dim Hollow Crypt. Missä on Dim Hollow Crypt? Se on täällä suunnalla. Lähdetään vaikka tosta suurin piirteinkin. Se on ihan hyvä. Muutama iso dungeoni on suht pitkä questlinekin kyllä tässä on, mutta ei läheskään vedä vertoja niin kuin sen suhteen, mitä kaikkia voi tehdä. Tarinan ulkopuolelta, niin tämä DLC sitten vuorostaan tuohon Dragonbornin, koska siellä on ihan oma kontinent odottamassa. Uudet alueet, uudet questit, uudet hahmot, uudet vaikka ja mitä. Tässä oikeastaan edelleen samassa tutussa Skyrimin maastossa enimmäkseen puolet ajasta liikutaan. Tietysti uusia dungeoneita joo, mutta hyvin pitkälti samoissa maisemissa liikutaan, ellei niitä paria uutta dungeonia lasketa. Siisti, ei siinä mitään, mutta tekemisen määrältä pienempi mitä seuraava DLC toi Dragonborn. Tai ei siinä mitään. Oikein kiva kuitenkin. Hello? Is this the spot? There's your old woman's purse. Pretty good. Mutta mikä siellä ratsasti, mutta se olikin tomma. Hello? Who in Dagon's name are you? Speak, or I'll cut you down where you stand.
Let's just see. No. Wait, what's going on? I was part of the gang in the ruins here. Friend of mine went crazy and stole the boss's sword. They blamed me for it. Oh, man. Look, I'm done here. Me too. With these idiots for all I care. Just get out of my way. Yeah, whatever. Hei, en aloita mitään hiton peileidiä todellakaan nyt. No, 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 I do not care. Find the stolen sword. Nee. Olkoon se haluu. Hello? Hello, hello, hello. Nani, nani, nani. Kuka ja missä? Viksi? Täälläkin. Master Conjurer, eh? No ootappa Master Conjurer. Minä tulen täältä. Mä pieksen sinut. Siellä se minun tulipalloni on. Mitä ihmettä? There you go, fucker. Grand Soul Gem, thank you. Shattershop, se on miksi? Ah, tässä nähdään nyt tätä Witchblade ihan kokonaisuudessa. No, ei siinä ihan siistin näköinen. Having a good time, having a good time. Joo. Don't meet me now. Pääsinkö mä tämän kautta kierrettä? Olet. Siinä vai pitäisikö mun tästä jo mennä ylös? Ehkä pitääkin muuten täältä. Onko tässä reitti? No eipä oikee oo. Ai. Anteeksi. I apologize. Joo, suurin piirtein onkin jo suunnitelma, että millä tavalla sitten kyseisen Dansonin lähenkin menemään. Ehdottomasti haluan pitää tota, niin ihmissusiteemaa ylhäällä. Aina tietyn väliajoin ehdottomasti. Joo, kyllä. Where the hell? Tämä on aina itse asiassa, mitä muistelen, niin ollut vähän hämärä, että mistä tuonne pitäisi niinku kiertää. Hashtag oikeaa reittiä. Virallista reittiä. No kyllä tästä pääseekö vähän hyppälle. Ollapa Shadow Roll vai mikä olikaan sneakissä se skilli. Please. Get the fucking move on. Niin. Sitä paitsi se on nyt enemmän tonne suuntaan, elikkä ehkä jos mä tästä lähden menemään. Hop. Just maybe it's Maybelline. Ei tämäkään kyllä turvalliselta nyt vaikuta, mitä miettii. Kokeillaan. Holy fuck. Ollapa hevonen. Tää oisa mulla, mutta miksi mä käytän sitä? I don't know. Oi, pliät! Virallinen reitti. Oh no. Nyt minä tajan kohta jäi jummi, jossa mä nopeasti spammit tuota hyppyä. Huh. Nothing to it. Ui saatana. Mistä hitosta sinne pitäisi mukaan kiertää? Koska nyt mä oon täällä. No niin. Say what? Eihän tässä ole reittiä. Ei.
Fuck this. Let's go already. Sillä on väliä nyt tässä vaiheessa. Nyt pääsee kotti hevoskengät käyttöön. Horse boots. Oh, nice. Yes, kids. Let's get on with it. Ai, että. Delicione. Sen mä muistan, että täällä on tota niin extremely paljon tapettavaa heti alussa. Missä Beast to four. Smells like vampires. The vampire dogs are my favorite. Ooh, let the dogs out. Missä on syötävä? Onko vielä missään? Hop, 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 eikä. Noniin. Feed me more. Eikö mä voinut syödä näitä? Ei nyt vissinkään. Toivon mukaan mä pystyin tässä formissa myöskin nappeja painamaan. Mä en nimittäin tätä muista. Can I push buttons? Yes, I can. Koska se avaa meillä reitin eteenpäin tuolta. I'm the terror that flaps in the night. Joo, vähän sen tullut katsottua pitkästä aikaa tuota. Darkwing Duck! Let's get dangerous. Darkwing Duck! Surprise, motherfucker! Joo, niitä ei pysty mussuttamaan. Ei se haittaa. Oi, anteeksi, Kari. Ja mitä tää onneksi? Missähän tässä? Tossa. Missähän tässä? Tossa. Vieressä. Lähempänä kuin osasi arvotakaan. Halo? Kari, oot tosissaan. Kari, mitä vittu? Vai elämä sinun kanssa? Elää vihti. Oh my fucking god, ei näin. Oi hitoon Karjo, vahinkonsa raapasi, niin heti se suuttui noin paljon. God fucking damn it, really? Let's get it on. I'm gonna let the dogs out. Tämätäkö uutta putkea? And me hungry. Noi. God damn, joka välisäkö pitää tallentaa, ettei Karjo mulle suutu vahingossa, jos raapasen. Oikeesti, ei vahinko. Jätkällä ei oikeesti. Don't do this. Pitää olla tarkkana. Suuttuu niin herkästä. Alright. Mutta onneksi ei kerennyt vielä kovin pitkälle mennä ennen kuin meni uusiksi, niin ei tuossa ollut sillä lailla leikattavaakaan. Mutta ko eteenpäin. Attack! Wudu! Oi, peris! Brick-a-boom, motherfucker! Joo, harmillisesti noita ei pystynyt syömään. Muistin ihan väärin, että niiltäkin olisi voinut mussuttaisi sydämet tai jotakin, mutta ei näköjään. Näköjään ei ole mahdollisuutta levuttaa ainakaan vielä. Mutta kyllä niillä muistaakseni täällä oli niitä... Ainakin
ainakin tota niin... Eikö mä kettää teistä voi syödä? At least one of you. Ei, en mä voi yhtäkään näistä ottaa mutusta. Fuck my life. Avaa se. Tuolla taisi olla jotain aarteita, vaan mutta oloko siellä? Missäs oot? Eikö niitä oli näitä skellejä? Ei, oli täällä. Lämpyrki. Ruoto! Voitteko auttaa minä? Yskäsyks. Yes, F5 sen kunniaksi. Hyvihän tää onnistu. Ei vittu. Hyvihän tää onnistu. Oh, really? Se oli heikko. Only your worst fucking nightmare. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Pakki päälle. Mene sinne inventoriin. Holy shit. Oi. Hästäkää aavistuksen lippasi lähellä. We cool. Hui. Vampire dustit, miksipä ei. Vampyyreilläkin myöskin on hyvinkin siistit kearit tässä. Tässä tota niin, niin heidän omansa factionissa, jos tällain voi sanoa, no onhan se. Tosi siistit kearit kyllä. Ja välillä on ottanutkin myöskin ja vampyyriteemalla pelannut, mutta ei, ei tosiaankaan nyt. Surprise, motherfucker! Holy shit, kun sinä teki paljon. Kopa tankkaatte siellä, niin minä poltan tätä tässä samalla. Turn alive, hyvä. You will die! You will burn! Oi, Kari on viimeistelle sieltä lähtee meisselillä. Otanko sen? Joo, hetkinen missä. Ei, tällä ei ollutkaan. Tällä oli Crimsonia. No jaa, ei se haittaa. Mutta oikein hienot gearit kyseessä myös näillä tyypeillä. I'll never tell you anything, vampire. I ought to stand up. Stronger than any suffering you can inflict on me. No, really? What's going on? Vigilant, and I don't think you even know what you found here. Mm-hmm. So go and meet your beloved Stenda. You stare it. Are you sure that was wise, Lokiel? He still might have told us something. We haven't gotten anywhere ourselves with nothing. What's the point? Jaha. Lisää vampyyreitä. Mennäänpä haastamaan niitäkin. Katsotaan, kumpi on perkele kovempi. Vampyyri vai ihmissusi? Let's fucking go. Hei. Noni. Provides additional transformers. Miksi se ei tee mitään? I don't get it. Miksi sinä et tee mitään? Mitä minä en ymmärrä? Okei, no ei sit. Se ei halua muuttua niin jostain syystä. En ole ihan varma miksi, mutta ei se haittaa. Ei, mutta kun sen... Tehän täällä ollaan jo piekset melkein kaikki. Paitsi, että siellä vielä joku liikkuu. Wait. Täällä vaan kaveri hengailee. Joo, nojailee täällä muuten vaan. Joo, otetaan täällä. F5. Stay cool, ice boy. Come on, tuu suoraan kohti. Yeah! Soul captured. Nice.
kyllä kelepa. Joo, täällä on siis jotakin. Mutta mitä täällä on? Täällä on nappula, paina nappula. Bliet! Kuoli! No. Hashtag erikoista. Eliko, haluan muuten kysyä, onko miettää mielipiteitä. Eli tossa. Ajattele iloisia asioita, niin sinäkin lennät. You can fly! Okei. Okay. Hyvin simppeli puzzle. Tällain aktivoituu, niin menee oikeaan paikkaan tämmönen brazier, mikä kippulienee onkaan. Pitää vaan omalle paikalle liikuttaa, se sitten lähtee levittämään iloisanompaa. Vaikka, niin se lähtee tätä ihme valoseinäefektiä levittämään. Olikohan tämä nyt tuonne suuntaan? Joo, kyllä. Ja tämä taisi olla myöskin tuohon. Joo, kyllä. Ja oliko tämä nyt tuon? Jep. Ja tämä viimeinen. Is it done already? Ai, se oli jo siinä. What the fuck? Mikä tämä tämmöinen on? Huh? Stone monolith activate. She's a lane. Where is... Who sent you here? I... A man named Isran? Okay. Is he like me? Are you a... Vampire, yes. Hey. The Dawn Guard would want me to kill you. Now, why were you locked away like this? That's complicated. No, varmasti. And I'm not totally sure if I can trust you. But if you want to know the whole story, help me get back to my family's home. Where do you need to go? My family used to live on an island to the west of Solitude. I would guess they still do. Mikä se on se? By the way, my name is Serana. Veripuisto. Vittu, sehän toimii paremmin, kun menisin sanoa ensin vesipuisto Serana. Mutta veripuisto Serana. Is that an Elder Scroll? Yes, it is. Is it fragile? Do we need to be careful with it? Nothing can destroy an Elder Scroll. Oh. Worry more about protecting your hide and let me worry about my things. Okay. Mullakin on scrolli. Voi olla samiksia. Jei. No, sekalainen seurakunta. Lähet. Tänne suuntaan. Hyvin mielenkiintoinen ensimmäinen kohtaaminen. Is that an Elder Scroll? No, kyllä on. Tämä aiheutti paskahalvannuksen ensimmäistä kertaa. Pikkusen säikähti, kun nuo puski päälle. Let's fucking go! Ja sekin meni se ensimmäinen huti, ja tämä tulee täältä. Mä tuleeko? I did my part. Saman tien. Sitten kun osui, niin osui iniikkoon. God damn it. Näillä on hyvin paljon timantteja, erilaisia mineraaleja, siis ihan järkyttävästi. Jukottis, kyllä sinne meni. Vilahti. Ebony orea. Voi kyllähän näitä mielellään kyllä kantaisiko miettiä, mutta en mä ala nyt. Siis on mahdollista kyllä näiltä saa aivan hitosti erilaisia oreja ynnä muita. Siis ihan järkyttävän toi. Spellbreaker ja Flamesi käyttö. Jaa, nyt se jo aloitti se veripuisto Serana tämä. Se tykkää herättää kuolleista. Kaikki. Kaiken ja mahdollisen, mikä pystyy vähäkään liikkuu. That's 25 points of stamina damage. Niin. Olokot. Oliko tämä
kautta. Taisi olla joo, kyllä. Joo, tännepä joo. Veripust. Ei huono. Varmaankin Ansa. Ansa ja Oiva. Kannatti herätä. Mihin menet? Helppo kehittää destructionia näitten kanssa, kun on kaksi kaiju, ettei eppä tankkaa. Tankkaa! Oi! Sinne meni, että vilaa. Pim! Ei huono. Piu piu piu! Kyllä tällä tiimillä hommat hoittu. Täälläkin oli kyllä joskin joku. Oliko se tässä penkissä? Siinä moi! Skeleton! Ha! More of them! Ah, suoraan kohti! Ja joku shouttikin! Se ei tunnannutkaan sinne. Ei saa, kenenkö käykki piikki? Sorry, Kari. Kerenny reagoi. Se otti ja lähti. Sinne vaan. Sinne kuolleena takaisin niin kuin kaikki muukki. No. Seuraavana Skellington. No niin. Eipä siinä. Ebony Sword. Very nice. Mikä tää oli? Annetaan nyt rauha tuolle mieskuorolle. Stamina Drain Vitality. Jaa. Kai se ihan ok, mutta en mä sitä kyllä käytä. Staff of Fury. Tänne päin. Ja sitten päästäänkin jo ensimmäisestä Dungeonista ulos. Tämä nyt ei varsinaisesti vielä semmoinen hirveän pitkä ollut kieltämättä. Varmasti pari viikkoa tai kauanko, niin. Sir? Graves, you are weak. Tell me about your home. Hopefully we can find a boat to take us there. Okay. It's my family home. Not the most welcoming place, but depending on who's around, I'll be safe there. Someone you don't want to see? My father and I don't really get along. Ah. Daddy issues. So en ole muuten koskaan testannut. Todellakin. Koskaan en ole testannut, että menisi nyt käymään täällä. Ja nyt mä haluan sen testata. Mä en ole aikaisemmin vielä täällä käynyt. No, really? Ahaa. Aivan. Jännä. Se lähtee tuolla aivan pois. Okei. Koska en ole aikaisemmin koskaan sitä niin päin tehnyt, että ton Seranan pelastettua. Siinä se menee tämä pörkele. Pysy siellä. Pysy siellä. Jolokti, jolokti. Niin, en ole koskaan testannut sitä, että olisin Seranan pelastettua saman tien mennyt käymään tuolla Dawnguardissa kysymässä, että hei, mikä juttu teidän mielestä? Aina lähtenyt etenemään, niin en edes tiedä, että onko mahdollista
olla mitään dialogia tässä vaiheessa. Mutta jos on, niin ehdottomasti haluan kyllä selvittää ja kuulla, että mitä. Ja harmillinen, että se Dawnguardissa, kun tänne fast travellaan, niin se vie tuonne johonkin hemmetin kauas, ei tänne lähettyville. Ei alkaa äsken, en tiedä. Tuoko se tavallisesti ilman seranaa tänne tässä vaiheessa? Ei hajuakaan. Toimiiko se millä tavalla fast traveli tänne, mutta niin. Ihan mielenkiinnosta haluan kyllä käydä kysyä ja testaamassa. Isran. Where is that Isran? Onko se syömässä? Ollaanko tällä ruokataululla? No mitä hittoa, mistä sinä lurjus tuommoisen könsikkään kletjut, että se on Akmar. Nobody. My God, the mighty forever. Semmoiset tatskat. Niin. Missähän on Yzran tällä hetkellä? Koska sehän nyt voi olla käytännössä missä tahansa. Tai sitten se on justiinsa tuolla ylhäällä, niin kuin se aina siellä tykkää norkoilla. Mutta joo, tätä en ole aikaisemmin testannut, että ei. Että olisin tässä vaiheessa tullut käymään täällä Dawnguardissa. Sillain mielenkiintoinen päästä vähän kokeilemaan, että onko mitään muutoksia. Who are you? Shellan, Kalan, Kälje. Hetkinen, nyt minä olen takastunut tänne. Yes. What did you need? Päästinkö täältä tuonne ylös, ehkä tuonne, ei mielellään ulkopuolelle. Ei tämäkin vie ulkopuolelle. Eikä se nyt täälläkään. Tämäkin on ihme tämmönen alue, mikä on laitettu. Ei täällä koskaan paljon mitään tapahdu tai mitään edes ole. Niinku what the fuck is the point? On täällä jotakin kearia, mutta siis kaikki mahdollinen löytyy tuolta sisältäkin. Tämä on vähän random. Okei. Mistä mä en vielä etsinyt? Jostakin kautta pitäisi kyllä päästä tuonne linnan toiseen kerrokseen, missä se parvekealue on. Mutta missähän siihen oli kulkureitti? Niin kuin justiinsa tuon. Oliko se jossakin täällä? Tämäkö? Saatto olla tämäkin. Joo, tämä se oli. Onko sä jossakin täällä? Täällä sä oot! Yes, the place was crawling with vampires. Talos was right and his... Tolan was right and he's dead. The vampires killed him. Damn fool. I told him not to go. The Vigilance always had more bravery than sense. She would at least find out what the vampires were looking for in there. It seems they were looking for a woman who was sealed in a crypt. That doesn't make much sense. Where is this woman? Who is she? Mielenkiintoinen. I don't know who she is. She says she lives in a Castronial solitude. She didn't want to follow me here, but she wants me to take her home. I'm pretty sure she's a vampire, actually. I know, mutta... Mielenkiintoinen. Mä en ole näitä keskusteluja aikaisemmin käynyt. Lives a Castronial solitude. She must either have something the vampires want, or be someone important to them. I won't lie. If this were any other situation, I'd put her down just on the chance she might be a vampire. But this is something different. I'd say do what she wants. Take her home. And see who else was in this castle.
this one. Heavy armoria sä treenaat. Ai niin justi. And no one believes. Mahtava. No mikä? Well, at least you're smart enough to want to learn more. Show me what you know, sensei. I'll pay you good. Kyllä sieltä taitaa ehkä riittää level upi. Siinä on vasta 3 kamoa on. Nosta sitä level progressia viimeisellä. Please. No. Ei nostanut. Tää ei siinä. 43. Stay alert. Onko mulla perkkejä? Ei oo. Heavy armor 70. Well fitted. Ei. No sinällään tämän ulkopuolelta nyt ei hirveästi muuta tarvitse, että loput voi sitten parannella ja enchantella vaikkapa. No joo. This looks lovely. Eipä mennä sinne vielä, eipä mennä ihan vielä. Pääsisin. Okei. Oliko se täällä? Ei, täällä. Mikäs? Drop zone. Nois. Okei. Testataanpa tällain. Viekö se muuten nyt lähemmäs sitä porttia? Kyllä jo. Okei. Porttia. Sisäänkäyntiä. What's the word? Niin. Tossakin on muutama semmonen Mario. Minkä muutama semmonen erilainen vaihtoehtoinen skenaario, minkä voisi testata jossain vaiheessa ton Isaranin kanssa ja kertoa sille, että I'm pretty sure she's vampire, ynnä muuttu testata, että mitä se niihin vastaa. Onkohan se tyyli vaan semmonen, jos mä ton sanon, well, go find her now. Jotain vastaavaa, sitten kun mä menen sen löytämään ja koitan, että no niin, nyt mä löysin tuolla se on, niin sitten se taas päättää lähteä poispäin. Ja of course there's vampires. Eiku mikä imperial, what the fuck? Näin, siinä mitään. Saa sitä imperiaalikin hyödytä kimppu. En kyllä tiedä miksi. Että sitten menee... tää näin sinä olet. No niin, tulee kanssani tuonne, niin sitten questi ei etene, ellei sä mene sinne solituudiin sinne lähettyville. Joten mennään tänne etenemään. Rimrock Burrow onneksi on käyty hakemassa, niin pääsee hyvin lähelle. Lähelle fast travelaamaan, niin pääsee jatkaa storylinea. Mitä? Say what? Joo, tämä on tuttu reitti. Tätä on ennenkin itse mennyt. Just, eikä melkein tätä kyseistä reitti. I recognize this place. Hyvin tutut portaikot. Ai että, onpa kirkasta. Ja siellä vähän sen näkyykin, että se kyseinen linna. Hyvin selkeästi. Tuonnekin liittyisi yhdenlainen semmoinen hiippailu, murhauskuesti, mutta en mä semmoista ajattelut tehdä. Kyllä mä sitä pari kertaa harkitsin, mutta en mä sitten. Come in bears. Onko tulos? Et. Oh. Pretty badass. Aika vitsi eeppisen näköön. Wow. Ei huono. Mietin, että pikku breakin voisi kohta pitää. Kävästä nyt tuolla kuitenkin. Vielä hetken aikaa tykitellä ennen breakia. Ai että, onpa hieno postikorttikuva. Damn.